meillä piti kaiken olla ok tai hyvin tai näin. Kai tämä pahin vaihe tai tämä oireilu tuli esiin siinä vaiheessa, kun pitäisi konkreettisesti tehdä sitten se iso valinta. Kyllä mä luulen, että tästä on hyvä tulee. Onhan se itselläkin ja sukulaisillakin omat odotukset tämän asian suhteen. No nainen, joka rakastui naiseen, kai se on se perimmäinen tarina. Ennen tota masennusta hoidetaan kyllä toi sun lesboos kuntoon. Et niinku sillä omalla hyvinvoinnilla ei ole mitään merkitystä tai painoarvoa. Tämä on hyvin helppoa, hyvin toimivaa, hyvin yksinkertaista. Kyllähän se viesti ihan suoraan kunnilta on ollut tällaista, että homot ja lesbot eivät ole kaivattuja kuntalaisia, koska he eivät, kuten nyt ymmärtää, niin he eivät ole tuottavia. Nyt siirrytään tähän seuraavaan vaiheeseen, näihin intiimimpiin harjoituksiin. Ja nainen nauttii. Ja nainen nauttii. Ihan näin meidän kesken, että tää on kaikki vaan hämäystä. Se on salaliitto. Mä sanon näin, että sillä voi olla hyvin merkittävä ja tervehdyttävä.